Tässä ollaan Tamperetta kiertämässä Hämäläisen Markon kanssa, paikallinen asiantuntija. Torilla ollaan taas tällä kertaa Tampereella ja nyt ollaan jonottamassa paikallista mustaa makkaraa ja tästä se lähtee. Parempaa kuin kouluruokalassa. Tultiin Sorsapuistoon kahtomaan paikallisia sorsia. Täällähän näitä on kaiken näköisiä. Eikö ne oo kanoja? Ja kanoja. Hämeen puisto. Oh yeah! Terve! Otetaan 4 munkkikahvaa. Nyt on nautittu Suomen parhaaksi kehutut munkkikahvat. Tässä ollaan Pyynikin näkötornissa ja maisemat aukeaa aika mukavasti tuonne Tampereelle päin.